Hei, kiitos paljon haastattelusta, Pete. Kiitos ja paljon. Tiedätkö, mitä seuraavaksi tehdään? Tanssitaan. Ah, se oli muuten se. No niin, toinen tukkii korvansa tällaisilla kuulosuojaimilla. Bändi alkaa soittaa biisiä ja toinen yrittää mimiikan keinoin, eli kehon kielellä esittää, että mistä biisistä on kyse. Ja sitten se, jolla on luurit, sen pitää arvata. Tästä tulee mielenkiintoista. Niin tulee. Sä saat aloittaa tanssimisen. Mä arvaan ensin. Niin, ja selvä. Mä oon valmis. No niin. Ja ole hyvä! Lapset piiloutuu, raju ilman nousee. Mätään pelkomme pois, mikään ei viedä mua pois. Rakkaus kiinni painautuu ja sydän lämpenee. Vai sata salamaa iskee tulta ja koko elämä räjähtää. Joo, siinä oli kieltämättä itselläkin vähän kiire, mutta niin mä yritin pysyä rauhallisena. Mä ymmärtänyt, niin kuin, sit tää jotenkin, mä ajattelin, että sytkäri oli niin kuin, että älä tuho polta mitään, vaan rakasta. Mä mietin, missä niillä on. Mutta sit on niin kuin baby light my fire. 100 salamaa! Kyllä! No niin! Yes. Hei, tää on mennyt hyvin. Niin menee, joo. Laita mut anelee, voittaa sanelee, mitä sä haluut ja minne. Mennään sitä tekemään, pohjoiseen vai etelään, tai sinne. Sä oot liian friikki, baby, niin kuin mä. Tehän jotain sikki, baby, anna kun mä. Laita verhut kiinni, baby, haluut sä, et naapurikki saa nähdä. Ollaan se tässä seksisymboleja itse kukin, ei siinä mitään. Joo, sori, mulla meni vähän aikaa. Hyvä, juuri näin. Aivan mahtavaa. Hei, loistava biisi. Kiitos. Kohta 100. Kiitos. Hei, ehkä tää tanssiminen on jotain sellaista, minkä ympärille meidän kannattaisi perustaa jokainen business. Kyllä. Niin me tehdään. Hei, kiitos vierailusta, loistava Pete Parkkonen. Kiitos erittäin paljon, kiitos kutsusta ja voimaa ja valoa kaikille kevääseen ja kesään. Hyvät suomalaiset.